Discworld 2 on vuonna 1996 PC:lle tehty point-and-click-seikkailupeli. Sen kehitti Perfect Entertainment ja Psygnosis vastasi muista julkaisuista, kuten PlayStationille, ja Sega vastasi Sega Saturnin versiosta. Voihan point and click sentään. Mitäs se tämä tämmöinen on? Tämä, hyvät naiset ja herrat, pojat ja tytöt, kissat ja koirat. Niin, ja koko atmosfääri. Huomio! Tässä on suosikkipeligenrejäni ikinä. Seikkailupelit. Mikäköhän pelilafka tulee ensimmäisenä mieleen? Jos arvasitte oikein, tai moni arvasi oikein, niin LucasArts. En kuitenkaan tässä videossa aio puhua siitä sen enempää, mutta höristelkäähän korvianne tulevaisuudessa. Vink vink. No, kuitenkin. Discworld 2, joko Mission Presumed tai Mortality Bites. Näillä ei itse asiassa ole kuin sen kummoisempaa eroa, kuin että jälkimmäinen on julkaistu Pohjois-Amerikassa. Kuten nimestä voi jo päätellä, on kyseessä jatkossa aiemmalle pelille, joka menestyi kyllin hyvin ja poiki jatko-osansa. Mistä Discworld tulee? Antakaa kun neukku sitä kertoo ja selittää. Discworld on Terry Pratchettin luoma kiekkomaailma, suomennuksen riimuvoittoja. No, en kyllä tosin itse olisi keksinyt parempaa suomennosta. On fantasiakirjasarjan perustuva maailma, joiden kirjat ovat suorastaan erokkaita, kuin myös seinähulluja ja joissa huumori on isona tekijänä. Itselläni on yksi Pratchettin kirja tullut luettua. Reaperman eli suomeksi viikatemies. Innostuin lukemaan sen siksi, että se perustui eniten Discworld 2. Tosin harmikseni Rincewind, pelin päähenkilö, ei ollut ollenkaan koko teoksessa. Kuitenkin tykkäsin tarinasta ja huumori oli paikoitellen todella viihdyttävää. Polkaistakaamme siis pelikäyntiin tarinasta. No more sicknesses or flu. Kuten kirjassa, myös tässä alku on sama. Itse kuolema, joka vie kuolleiden sielut manalla majoille, huomaa, että hänen osoitettu elämän tiimalasi on alkanut valumaan hiljalleen. Ja päättää lähteä viettelemään eläkepäiviä muualle. Tästä seuraa se, että kuolleet ryhtyvät vaeltamaan pitkin ja poikin kiekkomaailmaa, sillä kuolleet kyllä ovat kuolleita, mutta sielut ovat yhä ruumiissa. Paikalle hätytetään nuori velho Rincewind, jonka tehtävänä on hankkia taika-aineksia palatakseen järjestys takaisin mallilleen. Tarina on laaja käsite, sillä erilaisia hahmoja on todella paljon. Myös Rincewind tuppaa heittämään paljon huumoria, niin itsestään kuin muista hahmoista. Itse asiassa, jos alkaisin puhumaan täysin pelin tarinasta, menisi koko arvostelu siihen, joten taidan jättää sen tähän pieneksi typistykseksi vain. Pop all your wills and pop your final pills. Amen, that's death. It's a tete-a-tete with fate. If you're not feeling great, then it's the best way to lose weight, mate. Peli on uskomattoman kaunis ja värikäs. Kaikki hahmoista taustoineen on kuin käsin piirretty. Mitä se voi ollakin, en ole aivan satavarma. Jo aivan pelin alussa voi huomata pelkän alkuvideon perusteella, että nyt ammutaan kovilla ulkoasun suhteen. Taianomaisuus ja fantasiamainen tyyli on aika uniikki point and click -peleissä. Iso peukalo ylös. Come die with me if you
it's a drag. Äänet loistuvat tässä teoksessa todella. Rincewindin äänenä Monty Pythonista tuttu Eric Idle. Itse asiassa Eric on useammankin eri hahmon äänenä. Rincewindin ääni sopii täydellisesti peliin ja muutkin hahmot hoitavat hienosti asiansa. Ainoastaan eräällä hautausmaalla olevalla naisen ääni alkoi rassaamaan yllättävänkin nopeasti. Ja se saattoi johtuakin siitä, että tämä oli äänessä lähes taukoamatta samaa lausetta toistaen. Musiikki on ihan ok. Ne luovat hyvin tunnelmaa, mutta eivät jää päähän soimaan. Lukuun ottamatta uskomatonta musikaalinnumeroa That's Betty, joka on Eric Idlen kirjoittama ja laulama. Se sopii teemaan kuin puliukko alkoon. Kaikki heitot biisissä kuten So Cool It's Hot ja melkein väkisin väännetyt lauseen lopetukset ovat riemastuttavia. Then it's the best way to lose weight, mate. Ja sitten vielä pelattavuus. Discworld 2 ei ehkä ole paras esimerkki seikkailupeleistä, sillä pelin tavaraputset ovat suoraan helvetistä ja täysin absurdeja ja kahjoja. Se kykenee kuitenkin luomaan hauskan kokemuksen. Seikkailupeleille tyypilliseen tyyliin pelihahmoa ohjataan hiirettä klikkaamalla. Eri hahmoja, esineitä, yms. Tavaroita yhdistelemällä ja keräämällä pääsee pelissä eteenpäin. Kun Rincewind alkaa keskustelemaan jonkun kanssa, ilmestyy palkki, jossa on eri kuvakkeita, kuten suu, tämä aloittaa keskustelun. Sarkasmi, pientä ivailua siis. Kysymysmerkki, jos puhuteltavalla on jokin probleema, jossa saattaisi tarvita apua. Kynttilä, pieni kuvaus juteltavasta hahmosta, ja seis, jolloin keskustelu päättyy. Kuten tuli aikaisemmin sanottua, pelin tavaraputslet on pelin heikoin lenkki. Sen sijaan hauskat vitsit, visuaalisuus, musiikit, äänet ja neljännen seinän rikkominen toistuvasti ja tietenkin Eric Idle on tämä peli mitä parhainta herkkua seikkailupeleistä pitäville. Peli on valitettavasti erittäin vaikea saada pyörimään PC:llä. Suosittelen myös Reaper Mania kaikille fantasian ystäville. Lukekaa, ihmiset. Kaikille point and click pelien ystäville ja Monty Pythonista pitäville suosittelen ostamaan kyseisen teoksen. eBaystä löytyy sutkot halvalla, kuten kuvasta näkyy. Minä olen Neukku. Tälle pelille annan vielä arvosanan. Kouluarvosana olkoon 7+. Ei muuta kuin pelailemisiin ja me palaamme seuraavalla kerralla seuraavan arvostelun tai videon merkeissä. Se on vähän niin kuin moi moi. Doesn't anyone else round here have any sense of stability? Of aims and goals? A sensible grip on life?